tervetuloa tänne Metsätalolle seuraamaan tämän kevään luentosarjamme, jonka venäläisen kirjallisuuden seura järjestää yhteistyössä. Tämä täytyy ottaa vauhtia Helsingin yliopiston nykykielten laitoksen Venäjän kirjallisuuden oppiaineen kanssa. Ja aiheenamme tässä tämän kevään luentosarjassa on Anton Tšehov. Nämä luennot pidetään tästä maanantaista alkaen viitenä peräkkäisenä maanantaina, eli käytännössä läpi helmikuuta. Nyt ensimmäiseksi pari teknillistä asiaa, koska ne ovat yleensä sellaisia, että ne muuten unohtuvat. Eli koska me tietenkin aina oletamme ja toivomme, että siis henkevät luennot saavat aikaan kiinteää halua liittyä seuraamme jäseniksi, niin jäsenhakemuslomakkeita on tässä niin kuin jaossa. Ja tällä hetkellä niin kuin, toivomme, että jäsenhakemukset, joita ei voi täytetä suoraan paperilla, lähdetään seuraan sähköpostiosoitteeseen, koska se joku muu yhteys, jota en ymmärrä, on poikki. Mika Pyls, joka vastaa tässä tästä teknisestä toteuttamista, painoita jäsenhakemuksia jakoon. Jatkamme tässä jatkan puhumista. Ja sitten toisaalta viime syksynä seuramme lehti Ajan kohina ilmestyi printtiversiona. Sitä oli myynnissä ja jaossa Helsingin kirjamessuilla, jonka aikaan se ilmestyi. Kappaleita on jonkin verran jäänyt jäljelle, että ne yleisön joukosta, joita tämä lehti tämmöisessä fyysisessä muodossa kiinnostaa ja jotka eivät ole sitä vielä onnistuneet hankkimaan, niin sitä on vahvimmille ja innokkaimmille rajoitettu määrä löydettävissä tuolta luentojen jälkeen. No niin, ja sitten ehkä voimmekin mennä päivän aiheeseen, eli Anton Tšehov kuuluu siis 1800-luvun venäläisen kirjallisuuden suuriin klassikoihin, jatkuvasti eläviin klassikoihin, joka tuntuu jatkuvasti ajankohtaiselta, eli että hänen ympärilleen voisi järjestää luentosarjan milloin hyvänsä. Se, että se järjestetään juuri nyt, johtuu osittain siitä, että kun viime keväänä järjestetyn Dostojevskij-luentosarjan viimeinen luento oli päättynyt ja yleisö oli poistumassa, niin joku innokas yleisön jäsen tarttui ystävään ja kollegaani emeritusprofessori Pekka Pesosta hihasta ja sanoi, eikö nyt jo vähitellen olisi Tšehovin vuoro, tuskin Anhalakaan on mitään sitä vastaan. Minulla ei ollut, niin tässä olen. Tänä iltana meillä on kaksi esiintyjää. Ensimmäisenä esiintyjänä Ralf Lompakka, josta voisi hyvällä syyllä sanoa, joka ei esittelyjä kaipaa, mutta esittelen hänet kuitenkin. Eli hän on maamme tunnetuimpia todella pitkälinjan teatteriohjaajia, joka aloitti ohjaajana vuonna 1958. On ohjannut kaikkialla Pohjoismaissa ja toiminut usean suomalaisen teatterin johtajana. Niitä kirjailijoita, joiden teoksiin hän on toistuvasti palannut, kuuluu Shakespearen ja Brechtin ohella Tšehov. Ensimmäisen sekä kirjoituksissaan että ohjaustöissään hän on paljon kirjoittanut näistä kaikista kolmesta. Ensimmäisen Tšehov-ohjauksensa, jolloin näytelmänä oli Vanja Eno, hän teki ruotsalaiseen teatteriin vuonna 1961, ja toistaiseksi viimeisimmän ohjauksensa, jolloin näytelmänä oli kolme sisarta, hän ohjasi Vaasan ruotsalaiseen teatteriin vuonna 2003. Ja Raukin tämän illan esityksen otsikkona on Heikkohermoista samovaarista maailman menestyksiksi, ja mitä se tarkoittaa, sen saamme kohta kuulla. Dosentti Liisa Bykling on toinen luennoitsijamme, jonka aiheena on Tšehovin vastaanotto Suomessa. Liisa Bykling on toiminut Helsingin yliopistossa venäläisen kirjallisuuden assistenttina ja sitten Reinvalli-instituutissa maailman kulttuurien laitoksella tutkijana. Hänen keskeisiä tutkimuskohteitaan ovat Mihail Tšehovin toiminta- ja teatterikäsitys, josta hän on tehnyt väitöskirjansa venäjäksi, ja kirjoittanut useita artikkeleita. Lisäksi Helsingin venäläisen teatterin eli Aleksanterin historia,
ja suomalais-venäläiset teatterikontaktit ja venäläinen teatterielämä yleisemmin. Ja meillä vakiintuneen käytännön mukaisesti nämä kaksi luentoa pidetään peräkkäin ja kysymykset molemmille luennoitsijoille esitetään sitten niin kuin tilaisuuden jälkeen, jolloin he molemmat tästä vapaasti. Minä aloitan tähän. Raul, ole hyvä. Kiitos. Siksi vakuuttaa, että viimeinen J.K.-esitys on kyllä tehty. Huomasin jo viimeisiä, kun me tein, että tämä päivämäärä parasta ennen oli jo ohi. Että luulen, että se on parempi, että lepää laakereilla, mitä teille tulee. Vuonna 2016, siis 112 vuotta J.K.'n kuolemasta, voidaan todeta, että Anton Pavlovich on klassikoista Shakespearen jälkeen maailman eniten esitetty näytelmäkirjailija. Näin kertovat tilastot, ja on turhaa olla toista mieltä. Enemmän esitetty kuin kreikkalaiset suuruudet, Aiskylos, Sofokles ja Euripides, enemmän kuin Molière, enemmän kuin Strindberg ja Ibsen. Jos joku olisi vuonna 1904 ennustanut jotain tällaista, häntä olisi varmasti pidetty hulluna. Tai ainakin hermoheikkona, nimitys, jota käytettiin, kun Chekhov esitettiin ensimmäisiä kertoja Saksassa. Puhuttiin hermoheikosta samovaarista, eikä sitä ollut tarkoitettu ylistykseksi. Jos Anton Pavlovich olisi palannut elämään ja saanut tämän tiedon, hän ei luultavasti olisi uskonut kuulemaansa. Vuosi ennen kuolemaansa hän keskusteli kirjailijakollegansa Ivan Buninin kanssa, ja sanoi ennustuksena, 7 vuoden päästä minut on unohdettu. Hän ennusti silloin myös, että hänellä olisi vain 6 vuotta elinaikaa jäljellä. Kumpikaan ei toteutunut. Chekhov kuoli vähän yli vuoden edellä mainitusta keskustelusta. Ja tänään hän on niitä suuria klassikoita, joita luetaan ja esitetään ympäri maailmaa. Näytelmäkirjailijana Shakespearen jälkeen toinen. Miten se on ollut mahdollista? Alkuun se ei ollut. Thomas Mann totesi Chekhovin kuoleman 50-vuotismuistoksi kirjoittamassa esseessään vuodelta 1954. Miten välinpitämättömästi kirjallinen maailma, hän itse mukaan luettuna, otti vastaan tiedon Chekhovin kuolemasta heinäkuussa 1904. Lehtikommentit olivat jokseenkin lyhyitä ja pääasiassa niissä todettiin, että Chekhov oli hyvä ja lahjakas, mutta tuskin mikään suuri kirjailija. Häntä pidettiin etevänä novellien kirjoittajana, mutta näytelmistä todettiin usein lähes vaan, että niissä ei tapahdu mitään. Suomessa Chekhovia esitettiin näyttämöllä ensimmäisen kerran muutama kuukausi hänen kuolemansa jälkeen, kun suuri näyttelijättelemme Ida Ahlberg saksankielisellä ryhmällään vieraili Helsingissä ohjelmistossaan muun muassa Vanja Eno. Ja Hufvudstads Blandin arvostelija kirjoitti, ei voi olla hämmästelemättä, että rouva Ahlberg on ottanut ohjelmistoonsa näitä Anton Chekhovin kohtauksia maalaiselämästä. Tämän kirjailijan ylipäätään vähemmän onnistuneiden draamallisten tekeleiden joukossa Vanja Enolla on hyvin vaatimaton sija, eikä siten tarjoa mitään mielenkiintoista ja tehtävää rouva Ahlbergin lahjoille. Olihan Chekhov jo kotimaassa saanut samanlaisia arvosteluja. Leo Tolstoi, joka suuresti arvosti Chekhovia henkilönä ja novellin kirjoittajana, sanoi Chekhoville kerran suoraviivaisesti, te tiedätte, että en pidä Shakespearen näytelmistä, mutta teidän näytelmänne ovat vielä huonommat. Panihan Tolstoi kuitenkin maailman näytelmäkirjallisuuden ykkösen ja kakkosen oikeaan järjestykseen. Chekhov ei itse uskonut näytelmiensä menestymiseen ulkomailla,
vaikka hän oli saanut Prahassa esitetystä vaan jäännöstä loistavat arvostelut. Mitä järkeä on kääntää näytelmäni, Kitsikkapuisto oli kyseessä, ranskaksi hän kysyi. Sehän on turhaa. Eivät ranskalaiset tule ymmärtämään mitään lopahdista ja maatilan myymisestä, eivät hän muuta kuin pitkästyvät. Ja kirjeessä Olga Knipperille hän kirjoitti maaliskuussa 1904 kirjoita Burkevitsille, että Lokki ja kolme sisarta on jo kauan sitten käännetty saksaksi tuottamatta minulle kopeikkaakaan. Ja että Kirsikkapuistoa parhaillaan käännetään Viiniä ja Berliiniä varten, eikä niillä tule olemaan mitään menestystä siellä. Kuitenkin Tšehovin näytelmiä Moikkahuukku on tänään todellista totta. Tarkoituksena oli tässä esitelmässä esittää tämän prosessin kulkua viimeiseen aikaan asti, mutta en ole kunnolla pystynyt tarkkaan seuraamaan tapahtumia 80-luvun jälkeen ja joudun sen suhteen tyytymään enemmän tai vähemmän ylimalkaisiin toteamuksiin. Jos katsoo tämän toistaista vuotta kestäneen prosessin suuria linjoja, voi löytää aika monta selvää käännekohtaa ja erillisjaksoa. Ensimmäinen jakso, Tšehovin nuoruusvuodet aina vuoteen 1896 asti, kun Lokki sai epäonnistuneen ensi-iltansa Pietarin Aleksandrinski-teatterissa. Tämä jakso sai varsinaisen alkunsa, kun Tšehovin ensimmäinen koko illan näytelmä Ivanov sai ensi-iltansa Korsin teatterissa Moskovassa marraskuussa 1887. Hän oli näytelmän kirjoittamiseen omien sanojensa mukaan käyttänyt 2 viikkoa, tai oikeammin sanottu 10 päivää, ja oli säilyneiden kommenttien mukaan sangen tyytymätön tapaan, miten näyttämön esitys syntyi. Sillä annettiin vain 4 harjoitusta, ja Tšehovin mukaan vain 2 näyttelijää osasi kunnolla roolinsa. Muut näyttelivät ensi illassa kuiskaajan ja sisäisen vakaumuksen turvin. Näyttelijä Kiseljovski Chabelskin roolissa keksi repliikinsä itse. Ei yksikään repliikki ollut oikea. 4 näytöksessä sen lisäksi hän ja parikunta näyttelijää olivat Tšehovin mukaan polkuttamassa humalassa. Kaikesta huolimatta Ivanovista tuli menestys, varsinkin kun siitä monien pienten muutoksien jälkeen vuonna 1889 tuli uusi versio. Siitä tuli kestomenestys venäläisessä teatterissa, samoin kuin muutamat hänen samoihin aikoihin kirjoitut yksinäytökset etunenässä Karhu ja Kosinta. Tšehovin tie näytelmäkirjailijana ei kuitenkaan ollut mikään yksinkertainen ja suoraviivainen tie huipulle. Monta kertaa näytti siltä, että Tšehov oli valmis luopumaan teatterista kokonaan. Muun muassa, kun Ivanovin jälkeen syksyllä 1889 tullut Metsäiisi koki fiasko Moskovassa ja hänen ystävänsä näyttelijä Lenski kirjeessään ystävällisesti selvitti Tšehoville, ettei tällä ollut minkäänlaista hajua teatteritaiteen vaatimuksista. Tšehov pysyi tämän jälkeen pitkään visusti irti teatterista. Hän ei ainakaan kirjeissään puhunut teatterista, ennen kuin hän yllättäen lokakuussa 1895 kirjeessä Suvorinille, että hän oli kirjoittamassa näytelmää. Että vanhat haavat eivät ole unohdettu kai ilmikirjeestä. En kirjoita sitä ilman tyytyväisyyttä, vaikka pahalla tavalla laiminlyön näyttämän vaatimuksia. Ja näytelmänsä hän karakterisoi näin. Komedia, 3 nais- ja 6 miesroolia, 4 näytöstä, maisema näköalajärvelle, paljon keskusteluja kirjallisuudesta, vähän tapahtumia, puuta rakkautta. Tämä oli Lokin ensimmäinen maininta Tšehovin kirjeenvaihdossa. Kuukausi sen jälkeen hän ilmoitti Suvorinille, että näytelmä oli valmis. Aloitin sen fortessa ja lopetin pianissimolla, vastoin kaikkia draamataiteen sääntöjä.
Jos Jeho tässä vaiheessa suhtautui positiivisesti uuteen näytelmäänsä, hän sai kylmää vettä niskaansa, kun se luettiin tuttavapiirissä näyttelijältä ja Borskajan luona, missä muun muassa teatterin johtaja Kors oli läsnä, ja kaikkien kommentit olivat hämmästyneitä ja kriittisiä. Chekhovin oma kommentti kirjeeseen subordinille oli: minulle ilmeisesti ei ole suotu olla näytelmäkirjailija. Minulla ei siinä ole onnea. Hän jatkoi kuitenkin työnsä näytelmän kanssa ja maaliskuussa se annettiin sensuurin luettavaksi. Sensorin toivosta jouduttiin tekemään joukko muutoksia ennen kuin se elokuussa vihdoin läpäisi sensuurin. Pari viikkoa myöhemmin tuli sitten Pietarin Aleksandrinskin teatterin taholta tarjous, johon Chekhov tarttui. Ja Lokki sai ensi iltaisena 18. lokakuuta 1896. Ensi ilta, joka päättyi uuteen fiaskoon. Teatteri maailman kuuluisimpia fiaskoja. Chekhov oli tyrmistynyt, lähti huomaamatta teatterista ja kierteli Pietarin katuja. Hän palasi Suvorinin kotiin, missä hän vieraan aikana asui, vasta kahden aikaan yöllä ja sanoi silloin Suvorinin päiväkirjamerkintöjen mukaan, että vaikka eläisin 700 vuotta, en antaisi yhtäkään näytelmää teatterille. Varhain seuraavana aamuna hän lähti Moskovaan ja sieltä hän kirjoitti Suvorinille vielä kirjeen, jossa hän toisti samat sanat: en tule koskaan enää kirjoittamaan näytelmiä ja antaa niitä teatterille esitettäviksi. Chekhov oli jo kyllä ennen tätä kokenut kovia näytelmäkirjailijana. Jo hyvin nuorena, ennen kuin hän oli aloittanut menestyksekkään uransa pikkutarinoiden kirjoittajana venäläisissä Nikolettissä, hän oli kirjoittanut kaksi pitkää näytelmää. 20-vuotisina tai vielä nuorempi. Toinen nimellä Isättömät ja toinen alun perin näytelmäksi ilman nimeä kastettu, joka myöhemmin päähenkilön mukaan yleisesti on saanut nimen Platonon. Kumpaakaan ei koskaan esitetty Chekhovin elinaikanaan. Platonon löydettiin vasta 1920-luvulla ja Isättömät näytelmää ei löydetty koskaan. Uutta epäonnea Chekhov koki vuonna 1884, kun Maantien varressa niminen yksinäytöksinen näytelmä ei läpäissyt sensuuria. Metsähiiden fiasko oli raskas, mutta sen Chekhov pystyi jollakin tavalla pyyhkiä pois ja hänen huomionsa keskittyi Sakhalinin matkaan. Mutta Lokin epäonnistuminen oli jotain muuta. Mistä se johtui? Mitkä olivat syyt sen epäonnistumiseen? Ei ole vaikea löytää helppoja syitä. Lokki, Savukunen ja sitä Ivanov ja Metsähiisi olivat huonosti harjoiteltuja. Niiden ohjaajilta puuttui selvä näkemys ja näyttelijät eivät olleet sinun roolien kanssa. Lokin harjoituksissa eräs päärooli Niina sai uuden esittäjän muutama päivä ennen ensi iltaa. Mutta suurin syy oli kyllä siinä, että sen ajan teatterilla ei ollut työkaluja Lokin kaltaisen tekstin esittämiseen. Ja näyttelijöillä oli täysin työehtiä oppia rooleja ulkoa muutamassa harjoituksessa. Chekhovin monikerroksinen teksti, jossa suuri osa piilitekstin alla, jäi pintapuoliseksi ja tyhjäksi. Chekhovin näytelmät rakentuivat ihmissuhteisiin, missä yksilö määräytyi suhteesta toisiin yksilöihin. Esimerkiksi Lokin rakkaussuhteet ovat kaikki kolmiomuodossa. Kahden ihmisen suhde vaikuttaa kolmanteen. Tähän hienosti viritettyyn verkkoon ei tuon ajan venäläinen teatteri löytänyt minkäänlaista. Että Ivanovista tuli menestys, samoin muutamista pikkunäytelmistä selittyy lähinnä siitä, että ne olivat näytelmiä, jossa vanhoilla menetelmillä teatteri juuri ja juuri pystyi selviämään. Lokki vaati jo jotain aivan muuta. Ensimmäinen suuri käännekohta Chekhovin teatteriurassa tuli, kun Lokki sai uuden ensi-iltansa joulukuussa 1898.
vasta perustetussa Moskovan taiteellisessa teatterissa. Se esitys syntyi myöskin Kangelvelle, koska Tsehov ei alkuun ollut kiinnostunut Vladimir Nemirovich Danchenkon pyyntöön saada ottaa Lokki teatterin ohjelmistoon. Vasta toisen yhteydenottoon hän vastasi myönteisesti. Tsehov asui silloin terveytensä takia Jaltalla, ja vielä harjoitusten loppuvaiheessa Maria Pavlova, Tsehovin sisar, pelkäin, että uusi epäonnistuminen murtaisi Tsehovin lopullisesti, pyysi ohjaajat luopumaan hankkeesta. Mutta esityksestä tuli suurmenestys, ja Stanislavski kirjoitti myöhemmin omassa elämänkerrassaan riemukkaasti. Uusi teatteri oli syntynyt. Tsehovin merkitys Moskovan taiteelliselle teatterille ja vastaavasti teatterin merkitys Tsehoville voi tuskin liioitella. Ilman Lokin menestystä Tsehov olisi tuskin kirjoittanut kaksi viimeistä näytelmäänsä, Kolme sisarta ja Kirsikkapuutarha. Ja ilman Tsehovin neljää näytelmää, Vanja Eno tuli siinä välissä, Moskovan taiteellinen teatteri tuskinpa olisi saanut samaa asemaa maailman teatterimaisemassa. Kuitenkin löytyy tästäkin yhteistyöstä kitkaa, mikä käy ilmi Tsehovin myöhemmin julkaistuista kirjeistä. Lähes puoli vuosisadan ajan, aina vuoteen 1940 asti, Tsehov näkemystä oli suuressa määrin dominoinut taiteellisen teatterin ja Stanislavskin näkemys siitä, miten hänen näytelmiään tulisi esittää. Teatterihistoriasta löytyi tuskin toista tapausta, jossa yhden ohjaajan ja yhden teatterin käsis olisi ollut yhtä paljon tietyn mallin antaja. Taiteellisen teatterin Tsehov esitykset olivat todellisia malliesityksiä. Ja niiden roolia malliesityksenä vahvisti Stanislavski ja taiteellisen teatterin nousu ei vain Venäjällä, vaan koko maailmassa. Tsehovilainen melankolia, taiteellisen teatterin hieno ensemble-työskentely, teatterissa aikaisemmin tavoittamatta realismi, psykologisten ja näyttämöllisten yksityiskohtien ihmeellinen runsaus, teatterin musiikkina, taiteellisen teatterin Tsehov-esitysten luonnehdinnat vilisevät attribuutteja, joista on tullut miltei itsestäänselvyyksiä. Stanislavski loi ohjaajana modernit työvälineet ja toi ylipäätään jonkin metodin mukaisen työtavan teatteriin. Hän valmisteli ohjauksensa perusteellisesti. Lokin ohjaajan pääkirja on ilmestynyt painettuna. Minä olen siihen tutustunut englanninkielisenä versiona, ja siitä näkyy, miten valtavan tarkasti ja älykkäästi hän työskenteli jo tehdessään ensimmäistä Tsehov-ohjausta. Mielenkiintoista on, että Lokin harjoitukset olivat kahden ohjaajan työtä. Stanislavski asui maalla ja lähetti kirjoitetun näyttämölle panonsa mise-en-scène teatterille, jossa Nemirovich Danchenko toteutti sitä näyttelijöiden kanssa. Vasta puolivälin jälkeen Stanislavski ilmestyi paikalle. Kaiken kaikkiaan Lokki sai noin 30 harjoitusta, mikä siihen aikaan oli jotain poikkeavaa. Stanislavskin kirjoitettu partituuri on hyvin tarkka. Siinä hän antaa henkilöille ulkonaisia määreitä, antaa heidän psykologisten päätösten näkyä ulkoisessa toiminnassa. Hän suhtautuu äärimmäisen tietoisesti taukoihin ja panee painoa visuaaliselle yksityiskohdille. Hän puhuu myöskin tarkasti ääni- ja valotehosteista. Avainsana on näyttämön tunnelma. Kuinka radikaali muutos tämä ohjaus oli siihen aikaan, on ehkä vaikeaa kuvitella tänään. Kun taiteellinen teatteri uuden vuosisadan alussa ja 1920-luvulla vieraili ulkomailla, Tsehov-esitykset toimivat tehokkaana käyntikorttina. Tuo ensimmäinen ulkomaan vierailu tapahtui vuonna 1906,
jolloin teatteri kävi muun muassa Berliinissä, Dresdenissä, Leipzigissä, Wienissä, Prahassa ja Varsovassa. Ja silloin kansainvälinen teatterimaailman ensimmäisen kerran todella kiinnostui teatterista. Toinen vielä suurempi ulkomaan vierailumatka tehtiin vuodet 1922-1923. Se kesti lähes 2 vuotta ja se vei teatterin ei ainoastaan Euroopan suurkaupunkeihin, vaan myös Yhdysvaltoihin. Chekhovin kansainvälinen läpimurto näytelmäkirjailijana tuli kuitenkin myöhemmin, vasta toisen maailmansodan jälkeen. Se herättää muutamia mielenkiintoisia kysymyksiä. Miksi hän ja miksi juuri silloin? Lähes 50 vuotta oli mennyt siitä päivästä, kun Lokki lähti lentoon Moskovan taiteellisessa teatterissa. Totesin aikaisemmin, että kansainvälinen kiinnostus oli Chekhovin näytelmien oli aika laimea. Kahdet suuret maailmankiertueet olivat jonkin verran nostaneet kiinnostusta, toinen varsinkin Englannissa ja Yhdysvalloissa, mutta mikään Chekhov-buumi ei syntynyt. Monesta maasta löytyivät yksityiset ohjaajat, jotka Stanislavskin ohjauksesta innostuneina lähtivät ohjaamaan Chekhovin näytelmiä. Eräs heistä oli Suomessa Eino Kalima, joka vuonna 1914 ohjasi Valjeno ja 16 Kirsikkapuutarhaa. Vähän yllättävää on, että sen jälkeen hän ei 30 vuoteen ohjannut Chekhovia, vaikka hän kansallisteatterin johtajana olisi ollut siihen kaikki mahdollisuudet. Hollannissa Peter Scharoff ohjasi Stanislavskin oppilaana muutamia esityksiä. Ranskassa Georges Bidoyev rakensi oman Chekhov-perinteensä, joka kyllä selvästi poikkesi Moskovan taiteellisen teatterin ja Stanislavskin mallista. Englannissa suuret näyttelijät, esimerkiksi John Gielgud, näytteli 20-luvulla parissa Chekhov-esityksissä. Yhdysvalloissa se kuului enemmän yliopistoteattereiden kuin Broadway-ohjelmistoon. Mutta mikään laaja kiinnostus ei ollut. Tärkein saavutus USA-vierailussa oli ehkä Stanislavskin työmetodin läpimurto. The Method oli 20-luvusta asti muotisana amerikkalaisessa teatterikoulutuksessa. Saksan teattereissa Chekhov oli tähän aikaan harva vieras. Sen sijaan Tolstoin näytelmät ja Maxim Gorki olivat suosittuja. Siitä esimerkki. Gorkin pohjalla esitettiin vuosisadan alussa yhtenä ainoana vuonna 38 teatterissa. Enemmän kuin kaikki Chekhovin näytelmät ennen toista maailmansotaa. Miksi tämä kiinnostuksen puute? Syy ei voinut olla poliittinen, vaikka monessa maassa vallankumouksen jälkeen suhtauduttiin negatiivisesti venäläiseen kulttuuriin ja politiikkaan, ei vähintään Suomessa. Eino Kalima ohjasi kuitenkin 30-luvulla muita venäläisiä näytelmiä, esimerkiksi Tolstoi ja Leonid Andreev. Eikä Chekhovkaan ollut poliittinen samalla tavalla kuin esimerkiksi Gorki. Päinvastoin häntä nähtiin taiteellisen teatterin maailmankiertueella 20-luvulla ennen kaikkea Englannissa ja Yhdysvalloissa vanhan Venäjän puolesta puhujana. Kirsikkapuutarha oli vanhan hienon kulttuurin joutsen laulu ja niin edelleen. Minusta se on Moskovan taiteellisesta jonkinlainen mysteeri, että Chekhov ei kelvannut. Oliko Stanislavskin ja Moskovan taiteellisen teatterin varjo liian iso? Tai oliko niin, että Chekhovia pidettiin liian venäläisenä, niin kuin hän itse tulkitsi asiaa lausunnoissaan vuonna 1903-4? Minkälainen oli sitten tilanne Venäjältä ennen vallankumousta ja vallankumouksen jälkeen? Chekhov oli kyllä hyvin suosittu ja paljon esitetty ennen vallankumousta. Ja Stanislavskin esitysmalli ja Chekhov-tulkinta olivat vallitsevina. Vallankumous toi kulttuuriin ja teatteriin aivan uusia tekijöitä. Vahtango, Tairov ja Meyerov olivat 20-luvun dominoivia hahmoja, mutta he eivät kyllä koskeneet Chekhoviin.
vaikka esimerkiksi Meijakot, joka taiteellisessa teatterissa oli näytellyt sekä Lokissa, Reple, että kolmessa sisarissa Trofimov oli suuri Tšehov-ihailija, mikä käy ilmi heidän kirjeenvaihdostaan. Meijakot oli myöskin ensimmäisiä, jotka kritisoivat Stanislavskin tutkintoja, joita hän piti liian naturalistisia. Mutta Meijakotin 20-luvun teatteri oli kuitenkin aivan toista maalta. Luultavasti Moskovassa Tšehovia pidettiin taiteellisen teatterin erikoisomistuksena. Ruotsalainen ohjaaja Per Lindberg, joka vieraili Moskovassa vuonna 1927, kirjoittaa kirjassaan Grigorijevskijan, että Tšehovista esitettiin ainoastaan vaaliaino. Hän oli myöskin saanut käsityksen, että Tšehovin näytelmät olisivat olleet useita vuosia kiellettyjä. En ole tähän tietoon saanut varmistusta. Taiteellisen teatterin Tšehov-esityksiä pysyivät Stanislavskin ohjauksena lähes 40 vuotta teatterin ohjelmistossa. Ja samat näyttelijät jatkoivat rooleissaan vuosikymmeniä. Kuinka keskeinen Tšehov oli teatterin ohjelmistossa, käy ilmi siitä, että kun vuonna 1960 vietettiin Tšehovin syntymän 100-vuotisjuhlaa, todettiin, että Tšehovia oli siihen mennessä taiteellisessa teatterissa esitetty yhteensä 2971 kertaa. Jos olettaa, että eräs teatterivuosi sisältää 300 esitystä, tämä merkitsi, että kokonaan 10 vuotta teatterissa olisi esitetty vain Tšehovia. Aika huikea luku. Tuo mainittu luku jakautuu jokseenkin epätasaisesti neljän suuren näytelmän kesken. Kirsikka puutarha, 1273 esitystä ja kolme sisarta, 903, johtavat ylivoimaisesti Vanja Enon 559 esitystä ja Lokkiin verrattuna, jota näyteltiin vain 68. Stanislavskin perinne katkaistiin taiteellisessa teatterissa hänen kuolemansa jälkeen, kun Nemirovich Danchenko vuonna 1940 ohjasi kolmesta sisaresta uuden version, joka monien mielestä oli uuden Tšehov-näkemyksen ja uuden Tšehov-aikakauden alkuun. Tässä tulkinnassa Tšehov ei enää ollut melankoolinen pessimisti. Sen sijaan hänen näytelmistään löydettiin tulevaisuuden uskoa, eräänlaista illuusiotonta optimismia. Tästä jatkoivat myöhemmin sellaiset ohjaajat kuin Georgi Tolstonogo, Anatoli Efros, ja vuodesta 1970 jälkeen taiteellista teatteri johtunut Oleg Jefremov. Tolstonogo kirjoittaa kirjassaan ajatusten piiri. Nemirovich Danchenko varoitti ankarasti näytelmän uusia esittäjiä hairahtamasta rytmin venytykseen, elegisiin painotuksiin ja kaikkeen siihen, mikä aikanaan oli määrännyt taiteellisessa teatterissa Tšehovien näytelmien esitystyyliin. Mutta ajan mittaan oli muuttunut jo kaavamaisuudeksi. Vuoden 1940 näyttämäistys tarjosi uuden esikuvan ja pani alulle uuden perinteen. Mutta takaisin peruskysymykseen. Miksi Tšehovin läpimurto Euroopassa ja maailmassa tuli vasta vuoden 1945 jälkeen? Ja miksi se tuli juuri silloin? Oliko niin, että toisen maailmansodan jälkeen Tšehovin venäläisyys ei enää tuntunut taakkana? Oliko hänestä samalla tavalla kuin Shakespeareista tullut universaali, koko maailman omaisuutta? Olivatko ne lukitukset, jotka hallitsivat 20- ja 30-lukua häipyneet? Amerikkalainen kriitikko Eric Bentley pohti asiakirjassaan In Search of Theatre vuonna 1953 todetessaan, että angloamerikkalainen teatteri tulee hyvin toimeen ilman osaa maailman tärkeimmistä kirjailijoista, kuten Aeschylus, Lope de Vega, Racine, Molière, Schiller, Strindberg. Lista, joita voitaisiin pidentää vaikka kuinka monella nimellä. Klassikoista vakituisia ovat vain Shakespeare ja Shaw. Ja sitten on Tšehov.
miksi se on mahdollista, Bentley kysyy. Että tuskin mikään vuosi tulee ilman, että Broadwaylla ja West Endillä on joku Chekhovin suurista näytelmistä ohjelmistossa. Vaikka niiden maine Plotless, Monotous, Trap and Intellectual on täysin vastoin menestysnäytelmän reseptiä. Bentleyn mukaan Chekhovin esittäminen oli jonkinlainen atonement, anteeksipyyntö. On niin kuin teatteri muistaisi Chekhovia, kun se muistaa omaa tuntoaan. Oli kun oli. 1950- ja 60-luvulla Chekhovista tuli vakituinen vieras kaikilla Euroopan ja luultavasti maailman näyttämöillä. Ja hänen näytelmiään ohjasivat kaikki sen ajan suurnimet. Mainittakoon esimerkkiä Erwin Axer Puolassa, Ingmar Bergman Ruotsissa, Sam Beseko Tanskassa, Peter Brook, Gustav Gryken, Sugov Nölte, Peter Stein, Jean Villard ja Suomessa luonnollisesti Eino Kalima, joka nimi Ruotsi Danchenkon uusien tulkintojen tutustuottoaan innostui tärkeä ja hienon sarjan Chekhov-ohjauksia, joka alkoi kolme sisän ohjauksella vuonna 1947 ja päättyi vuoden 1966 Vanja Enoon. Silloin, kun on puhuttu suomalaisesta Chekhov-traditiosta, voi sanoa, että oikeastaan se alkoi vasta silloin. Ennen sitä se oli vaan kokeilu. Minulle henkilökohtaisesti suuri innostus Chekhoviin syntyi Kaliman vuoden 1955 Vanja Enon kautta. Minulle vielä tänään unohtumaton kokemus. Tuo sodan jälkeinen Chekhov oli sekä venyvästä että käytössä kestävästä kankaasta tehty. Kun teatteri polarisoitui Brechtin ja Beckettin ympärille, Chekhov oli sikäli erikoisessa asemassa, että molemmat koulukunnat hyväksyivät hänet esikuvakseen. Toisella puolella korostettiin hänen absurdit piirteet, toisella hänen yhteiskuntakriittinen puoli. Siihen väliin mahtui vaikka mitä. Muutamia asioita olivat kuitenkin yhteisiä, esimerkiksi irtisanoutuminen Stanislavskin mallista. Siihen auttoivat silloin tunnetuiksi tulleet Chekhovin kirjeet, joissa hänen kriittiset näkemyksensä Stanislavskista pohdittiin. Eräs suuri pohdinnan aihe oli Chekhovin komediakäsite. Mitä Chekhov tarkoitti, kun hän kutsui Lockea komediaksi, vaikka yksi päähenkilö tekee itsemurhan loppumetreillä? Ja Stanislavski oli vahvasti sitä mieltä, että kirsikkapuutarha oli tragedia, vaikka Chekhov koko ajan väitti, että hänen kirjoittamansa teksti oli komedia ja osittain farssi. Eräässä kirjeessä Olga Knipperille hän jopa sanoi, että Stanislavski oli tuhonnut hänen näytelmänsä. Tästä riitti teatteri maailmalle aineita monenlaiseen tulkintaan. Varsinkin englantilaisessa teatterissa viljeltiin komedia- ja farssipiirteitä juuri ottaen tukea Chekhovin kirjeistä. Minusta Chekhoville komediakäsite on kuitenkin jotain muuta kuin sitä, että vain korostetaan ulkokohtaiset komediapiirteet. Se on enemmän katsontatapaa samalla tavalla kuin Danten jumalallisessa komediassa. Tai niin kuin Chaplin, joka sanoi, että elämä voi läheltä nähtynä olla traagista, mutta laajemmasta näkökulmasta katsona komedia. Siinä ohjaajien kirjavassa ryhmässä, jotka 60- ja 70-luvulla ohjasivat Chekhovia, haluan nostaa esille kaksi ohjaajaa, jotka määrätyllä tavalla tulkinnoissaan muodostavat kaksi ääripäätä. Tšekkiläinen Otonar Krejča ja italialainen Giorgio Strehler. Molemmissa on kuitenkin eräs yhteinen piirre. He lähtevät tarkasti Chekhovin tekstistä ja sitä, mitä he tekstin alta löytäneet. He olivat myöskin tietoisia Chekhovin kirjeistä ja Chekhov-tutkimuksen uusista tiedoista. Kuitenkin he päätyivät aivan erilaisiin tulkintoihin. Otomar Krejča oli tšekkiläinen ohjaaja, joka teki ensimmäinen Chekhov-ohjauksensa vuonna 1960 Prahan kansallisteatterissa lavastajanaan, myöhemmin suuren kuuluisuuteen noussut Josef Svoboda. Krejčan tärkeimmät Chekhov-ohjaukset syntyivät kuitenkin, kun hän
65 pienen näyttelijän kanssa siirtyi Kansallisteatterista ja perusti Divardo Zabrano-nimisen teatterin teatteriportin takana. Vuonna 66 kolmen sisaren esityksestä tuli suuri eurooppalainen menestys. Vuoden 68 tapahtumat, jolloin Greja oli hyvin esillä, johti teatteri suuriin vaikeuksiin ja se suljettiin vuonna 1970. Se viimeinen esitys sattui olemaan Lotti. Myöhemmin on Greja ohjannut Tšekovia monissa teattereissa Tšekin ulkopuolella, mutta parhaiten hänen näkemyksestään löytyi kuitenkin lähinnä niistä kahdesta esityksestä, jotka hän teki Divardo Zabranossa. Greja oli oppositiossa Stanislavskia psykologista realismia vastaan. Tunnelma maalailun ja pehmeiden nyanssien sijasta hän esittää näyttämöhahmon terävällä, joskus suoraan marionettimaisella tavalla ladaten esityksen täyteen kontrasteja ja eksistentiaalista epätoivoa. Hän ei juurikaan piittaa yhteiskunnallisesta tai aikaansidotusta Tšekovista, vaan painottaa yleispätevää puolta. Se, mikä ihmisissä on muuttumatonta, kaikille yhteiskuntajärjestelmille yhteisiä piirteitä. Hän korostaa myöskin Tšekovin julmuutta. Hän on kuin kirurgi, joka objektiivisen armottomasti paljastaa ihmisten heikkouksia. Lokissa, viimeisessä esityksessä, joka tehtiin teatterin portin takana vuonna 1970, Greja löysi täysin uuden lähtökohdan, kun hän yhdessä dramaturgin Karel Krausin kanssa hajotti Tšekovin tekstin ja monteerasi sen uudelleen. Esitys aloitettiin neljännen näytöksen ensimmäisellä kohtauksella ja näytelmän toiminta esitettiin eräänlaisena takaumina. Se liikkui yhtä aikaa monilla aikatasoilla. Kovin monta ihmistä ei ole sitä nähnyt, mutta minulla oli aika erikoinen mahdollisuus tutustua siihen, kun minä vuonna 1974 kävin Prahassa tarkoituksena pyytää Grejaa ohjaajaksi tuohon kaupungin teatteriin, jonka johtaja silloin oli. En nähnyt esitystä, mutta Grejalla oli 1000 kuvaa esityksestä, joita hän esitti minulle eräässä pitkään aamuyöhön menneissä palaverissa. Muistan siitä keskustelusta, että minä silloin tällöin pidän itseäni jollakin tavalla niin kuin Tšekov-asiantuntijana. Silloin hän ilmaisi jonkinlaisia, ja kun mä ilmaisin jonkinlaisia mielipiteitä, niin Greja vaan kohteliasta kuunteli ja sanoi sitten sen jälkeen. Tämä on kuitenkin huomattavasti monimutkaisempaa. Vierailusta ei tullut mitään, koska samana iltana silloinen pääministeri Husak piti puheen, missä hän varoitti kulttuuripiiriä viljelemään ulkolaisia yhteyksiä. Sen jälkeen en Grejaan, enkä viralliseen tapoon, joka olisi saanut yhteyttä, joka olisi voinut mahdollistaa vielä. Jos Grejaa Tšekov-ohjaana voidaan katsoa edustavan eksistentiaalista koulukuntaa, on italialainen Giorgio Strehla monella tavalla eri maata. Strehla perusti yhdessä Paolo Grassin kanssa 40-luvun loppuvuosina Piccolo Teatro di Milano, josta vuosien mittaan tuli eräs eurooppalaisen teatterin johtavia teattereita. Giorgio Strehlista on joskus sanottu, että hän ohjaa kaikki näytelmät niin kuin Tšekov olisi ne kirjoittanut. Vaikka tämä ei olisikaan koko totuus, korostaa se kuitenkin, miten valtava merkitys Tšekovilla on ollut Strehlan teatterille. Tšekovilla oli osittain suora vaikutus. Hän oli ensimmäinen esitettyjen kirjailijoiden joukossa uudessa teatterissa Lokki-esityksellä, joka tuli kaudella 1948-1949. Ja osittain epäsuora vaikutus, kun Tšekov toimi eräänlaisena mallina sille teatterille, joka oli Strehlanin teatterin paras tuntomerkki. Kun Strehla ohjasi Goldonin näytelmä La Villeggiatura, hän antoi sille suorastaan tšekovilaisen leiman. Strehla ei lukumääräisesti ohjannut kovinkaan monta Tšekovin näytelmää.
Lokin jälkeen Ketsika Puutarha ja Platonov, joka tähän aikaan kiinnosti montaa ohjaajaa. Ja sitten Kirsikka Puutarha viisi uudelleen kerran vuonna 1974. Toisin kuin Kreitsa, Strehler on Brechtin seuraajana ja dialektisen realismin jatkajana aina korostanut sosiaalista sidonnaisuutta, sitä dialektista jännitystä, mikä on ihmisen sosiaalinen ja yksilöllisen puolen välillä. Kreitsan tapaa hän oli Stanislavskia piti Stanislavskia ohitettuna vaiheena, josta piti irrottautua. Mutta päinvastoin kuin Kreitsa, hän korostaa historian merkitystä, että ihminen on historiansa ja syntymästä perästä sijoittu. Mutta että teatteri voi näyttämällä historiaa historiana, kuitenkin voi olla nykypäiväinen. Strehlerin Tšehon näkemyksessä saa hyvän kuvan niistä päiväkirjamerkinnöistä, joita hän teki toisen Kirsikka Puutarhan ohjaustyön yhteydessä vuonna 1974. Siinä Strehler puhuu siitä, että Tšehovia voi lähestyä niin kuin kolmen kiinalaisen rasian kautta. Ensimmäinen rasia on totuuden rasia, tapahtuman rasia, kertomus ihmisistä ränsistyneessä vanhan Kirsikka Puutarhan ympäröidyssä kartanossa. Toinen rasia, sitä vastaan, on historiallinen rasia. Tässä tarkastellaan perheen ja puutarhan kohtaloa historiallisesta näkökulmasta. Yhteiskuntaluokkien liikkuminen dialektisesti suhteessa toisiinsa. Hallitseva tilanomistajaluokka, joka hitaasti joutuu ahtaalle. Nouseva kapitalismi ja nuori hapuileva vallankumous. Kolmas rasia on elämänrasia. Se rasia sisältää inhimillisen seikkaan, ihmisen, joka syntyy, kasvaa, elää, rakastaa, ei rakasta, voittaa, häviää, ymmärtää, ei ymmärrä, menee hukkaan, kuolee. Tästä näkee, kuinka Strehler hakee tilanteiden vastakkaisuutta, rakastaa, ei rakasta, ymmärtää, ei ymmärrä. Kaikissa ihmisissä on vastakohtien yhdistelmä, joka hallitsee heidän ratkaisujaan. Strehlerin kiinalaisiin rasioihin sisältyy suurin piirtein koko Tšehov-kysymys pähkinänkuoressa. Voimme nähdä, miten erilaiset historialliset ajanjaksot, erilaiset näkökulmat ovat vaikuttaneet siihen, että ohjaajat ovat korostaneet milloin yhtä, milloin toista rasiaa, joskus taas unohtaneet tai karsineet pois jonkin rasian. Vuoteen 1980 asti voi sanoa, että kaikille Tšehov-tulkitsijoille yksi asia oli tärkeä. Kirjailijan tekstin tutkiminen ja kirjailijan omien mielipiteiden kunnioittaminen. Dramaturgisesti pysyttiin aika lähellä Tšehovin luomaa yksinkertaista neljän näytöksen muotoa. Lyhennyksiä tehtiin, mutta perusmuoto säilyi. Kreitsan loppui kuitenkin eräänä esimerkkinä uudesta tulkintatavasta. 70-luvun jälkeen on Tšehovin esittämismuodossa monella tavalla tullut uusi vaihe. Sinänsä se ei ole mikään yllätys. Maailma muuttuu, teatteri muuttuu. Maailma kävi läpi suuri poliittinen muutos 60- ja 70-luvun vasemmistolainen usko uudesta maailmasta sai väistyä. Sen tilalle tuli uusliberaalinen talousoppi ja yhteisökeskeisen doktriinin tilalle tuli yksilökeskeinen ajattelutapa. Myös teatterimaailma koki noina vuosina suuria muutoksia. Ensembleteatteri oli ollut taiteellisen teatterin keskeisiä tukipilareita, niin kuin kerran edellisen vuosisadan alussa. Berliner Ensemble, Piccolo Teatro di Milano, Teatro Nazionale Populaire, Tanganka olivat esikuvia. Jopa Englannissa, jossa teatteri perinteisesti oli toiminut aivan toisella tavalla, ryhdyttiin seuraamaan Manner-Euroopan mallia. Tähän kehitykseen tuli nyt muutos. Nyt Eurooppa rupesi seuraamaan anglosaksista mallia. Osittain musikaaliteatterin voittokulun mukaan, joka toi myöskin teattereiden valo- ja äänikalustoon valtavia muutoksia. Tuli digitaalinen aika. Television ja videoesityksien, samoin kuin pop-musiikkiesityksen kautta, tuli aivan uusia muotoja. Nopeat leikkaukset, terävät kontrastit, koko kuva- ja äänimaailma muuttui.
nuori katsojakunta, eli median maailmassa, joka oli hyvin kaukana Chekhovin hiljaisesta maailmasta. Miten Chekhovia voitaisiin näissä olosuhteissa esittää? Venäläisessä teatterissa oli jonkinlainen käännekohta juuri Lubimovin kolme sisältä esitys Taganka teatterissa vuodelta 1981. Lubimov oli leikannut tekstiä, hajottanut suoraa tapahtumaa ja siirtynyt elokuvamaiseen montaasiin, jossa hän muun muassa käytti usein toistuvaa kuvaa. Alussa näyttämön takaossa avautuvat suuret ikkunat ja niiden takana soitti sotilassoittokunta. Näytelmän lopussa avautuivat taas näin, ja niiden kautta tuli näkymä Moskovasta. Ei kuva, vaan kaupunki. Oli niin kuin Lubimov olisi halunnut sanoa katsojille, tässähän se nyt on, tuo kaipaamanne Moskova, mitä olette tehneet. Meillä oli Moskovassa siihen aikaan suomalaisen ohjaajan seminaari, ja me tapasimme Lubimovia eräässä keskustelussa. Siinä Lubimov sanoi, että on luultavasti helpompaa tehdä Chekhovia Neuvostoliiton ulkopuolella kuin Neuvostoliitossa. Meillä on niin raskaat perinteet, että meidän on vaikea irtautua, tulkita uudelleen Chekhovia. Suurin piirtein samoihin aikoihin Oleg Jefremov teki uudessa taiteellisessa teatterissa Lokin elokuvamaisesti leikattuna, ja Anatoli Efros muutaman vuosi myöhemmin Malaja Bronneja teatterissa suurta huomiota herättäneen kolme sisältä esityksen, joka riisui näytelmää naturalismista ja toi mieleen Beckettin maailmaa. En tunne tarkasti venäläistä kehitystä sen jälkeen, mutta olen teatteri todennut, että melkein rohkeimmat irtiotot ovat tehneet venäläisten teatterikoulujen kautta tulleet baltialaiset ohjaajat, sellaiset kuin latvialaiset Eimuntas Nekrosius ja Rimas Tuminas, joista jälkimmäinen on tällä hetkellä Moskovan Vahtangon-teatterin johtaja. Kun lähdin kirjoittamaan tätä esitelmää, kuvittelin, että pystyisin jotenkin selvittämään viime 30 vuoden muutokset Chekhov-tulkinnoissa. Mutta joudun toteamaan, että se tuntuu olevan ylivoimainen tehtävä. Kenttä on niin laaja, uudet lähestymistavat ovat niin moninaisia, että joudun sen takia keskittymään vain esimerkkien kautta valaisemaan sitä näkemyksien ja esitystapojen kirjoa, joka hallitsee tämän päivän Chekhovia. Edellisen kauden eräs peruslähtökohta oli irrottautuminen Stanislavskin naturalismista ja tunnelmoinnista. Chekhovin tulkitseminen tekstin ja taustatietojen kautta oli ohjaajille tärkeä niin Krejcalle kuin Strehlerille, niin Peter Brookille kuin Peter Steinille, mainitakseni muutamia tärkeitä nimiä. Samoin korostettiin historiallista ja maailmankatsomuksellista pohjaa Chekhovin oma aika suhteessa nykyaikaan. Tämän päivän Chekhov on erilainen. Strehlerin kolmesta rasiasta on jäljellä vain Tallinnan rasia. Chekhovia ei enää lueta historian kautta, puhumatta siitä miljööstä ja yhteiskuntatilanteesta, jossa hänen näytelmänsä ovat syntyneet. Tärkein pyrkimys on ajankohtaista. Chekhovia. Tehdä hänestä sellainen, että nykykatsoja ymmärtää. Tähän tarkoitukseen löytyy monta erilaisia keinoja. Eräs keino on siirtää tapahtuma uuteen aikaan ja uuteen miljööseen. Lähemmäksi katsojan omaa todellisuutta. Keino, joka oopperamaailmassa on lähes sääntö. Henkilökohtaisesti minulla on vaikeaa ymmärtää, että Chekhovin sanoma tulisi lähemmäksi, jos vaan ja en ole maailmassa Savossa 1950-luvulla, tai jos näytelmän tapahtuma on jossain epämääräisessä 30-luvun venäläisessä maassa, jossa Astrov ei tule hevosilla vaan moottoripyörällä. Nämä ovat kuitenkin pieniä muutoksia, joissa Chekhovin tekstiä seurataan jotenkin vain pieniin muutoksiin, mutta on myöskin niitä esityksiä, missä koko tarina muuttuu sopiakseen uuteen aikaan. Monet ohjaajat asettuvat tekstin yläpuolelle. Heille teksti on vain käyttötavaraa, sitä voi muokata ja leikata, siihen voi tuoda lisää tekstiä mielimmäin. Monet ohjaajat väittävät, ettei teksti heitä kiinnosta.
Niin esimerkiksi maailman kuulu amerikkalainen Robert Wilson, joka Tukholmassa ohjasi 3 sisarta. Meillä on muutama kerta ohjellut ukrainalainen Andrei Sholjak sanoa voimesti, ettei hän tulkitse Tšehovia. Hän tulkitsee itseään Tšehovin kautta. Ei ihme, että kirsikkapuutarhaajan käsittelyssä Turussa alun perin olisi kestänyt 9 tuntia. Muutokset saavat aikaan osittain selityksenä siitä, että suurin piirtein samaan aikaan, eli 80-luvusta eteenpäin, ohjaajan asemaan on tullut muutos. Hänestä on tullut auteur, käsite, joka alun perin syntyi elokuvan alalla. Todellisuudessa sana on ranskan kielessä sama kuin kirjailija. Elokuva-alalla se sai uuden merkityksen. Sitä käytti ensimmäisenä ranskalainen elokuvanohjaaja François Truffaut vuonna 1954. Ja elokuvassa se halusi korostaa ohjaajan roolia, että hän on elokuvan varsinainen päätekijä, sen luoja. Kun tämä käsite siirtyy teatteriin, se merkitsee, että ohjaaja silloin astuu johtavaan rooliin. Hän ei ole enää näytelmän tutkija, hän on sen käyttäjä. Ohjaaja on ottanut paikkansa näytelmäkirjan yläpuolelle. Hän on teatteriesityksen varsinainen luoja. Tämä merkitsee, että teksti ei ole enää ratkaiseva, se on vain esityksen materiaalia. Tämä näkee selvästi uusissa Tšehov-tulkinnoissa enemmän tai vähemmän. Ennen kaikkea se merkitsee, että ohjaaja voi ottaa itselleen aivan toisenlaisia vapauksia kuin aikaisemmat vuosikerrat. Ohjaajan kuvaan kuuluu myös, että hän pitää keksiä jotain uutta, jotain ennen näkemättä. Tšehov, joka kriittisesti katsoi Stanislavskin esityksiä, olisi hämmästynyt suuresti siitä, mitä kaikkea hänen nimensä alla löytyy. Auteur-käsite elokuva-alalla oli alun perin ajateltu kuuluvan suuriin mestareihin, joiden käsialla elokuvien muotoilu oli kiistaton. Renoir, Fellini, Bergman esimerkiksi. Mutta teatterissa se pätee tänään lähes kaikkiin. Kaikki aloittavatkin ohjaajat ovat tänään auteureja. Uudessa Tšehov-kuvassa on historia häipynyt. Ei nähdä enää ihmisten toimintaa sidottuna yhteiskunnalliseen muutokseen. Parasta, mitä Tšehov-esityksestä voi sanoa, on, että se on nykyaikaa. Tästä historiattomuudesta on hyvä esimerkki Tukholman dramaattinen 3 sisarta vuodesta 2001. Siellä ohjaaja on jo ratkaissut asian niin, että ensimmäinen näytös tapahtui noin vuonna 1900, toinen 20-luvulla, kolmas 40-50-luvulla ja neljäs sitten nykyvenäjällä. Ja miksi? Koska yhteiskuntamuodosta riippumaton, kertoisi, että ihminen ajasta ja yhteiskuntamuodosta riippumaton. Luultavasti ohjaaja tuki näkemystään viitaten Tuusenbachin puheenvuoroon toisessa näytöksessä. Niin kuin hän olisi Tšehovin äänitorvi. Jos jotain tietää Tšehovista, tietää, että hän kyllä näki ja oli elämässään nähnyt, miten aika ja yhteiskuntamuutokset vaikuttavat ihmisten elämään. Vai pitäisikö uskoa kirsikkapuutarhassa Firsiin, joka väittää, että kaikki oli paremmin ennen sitä suurta onnettomuutta maaorjien vapautusta? Mitä sitten tulee uusiin teknisiin keinoihin? Valon ja äänen puolella, videon ja filmin käyttö, taustamusiikin käyttö elokuvan tapaan, on sanottava, että totta kai, jos sillä voitetaan jotain. Mutta alkuperäinen Tšehov, joka koko ajan tähtäsi yksinkertaisuuteen, ihmisläheisyyteen, joutuu helposti alakynteen. Stanislavski viljeli kaikissa Tšehov-esityksissään taiteellisessa teatterissa erittäin paljon ääniefektejä tunnelman aikaansaamiseen. Tšehov suhtaisi siihen hyvin kriittisesti ja sanoi kerran, että kirjoitan uuden näytelmän ja se alkaa näin. Miten ihmeellistä ja hiljaista onkaan. Ei kuulu lintujen, koirien, käkien, pöllön tai satakielen ääntä. Ei kelloja, ei kulkusia, eikä yhtään ainutta sirkkaa. Pitääkö meidän kuunnella Tšehovin ajatuksia hänen näytelmistään? Vai onko tämä hyvin vanhanaikainen tapa lähestyä näytelmää? Tiedän, että Strehler hyvin tarkasti luki Tšehovin kirjeitä, samoin Krug.
Minä kuulun tähän ryhmään. Olen viime 25 vuoden aikana nähnyt ainakin parikymmentä Tšekhov-esitystä Suomessa ja monessa muussa maassa. Olen lukenut ainakin saman verran uusista esityksistä ja olen hyvin harvoin pystynyt nauttimaan ja innostumaan. On kuitenkin ollut valopilkkuja, Christian Smetsin Vaalia Emo, teatterin Takomossa oli sellainen, ja viisituntinen Kirsikkapuisto Puutarha kansallisteatterissa venäläisenä vierailuna oli myöskin sellainen. Minä on kuitenkin pakko myöntää, että minä olen varmasti maailman huonoimpia Tšekhov-katsoja. Se johtuu ehkä iästä. Minun kohdalla paras ennen leima on ohitettu aikoja sitten. Ehkä sen takia en näe näissä esityksissä mitään oleellista uutta. Enkä näe, että niissä Tšekhovia olisi tulkittu tavalla, joka vie hänet lähemmäs tätä aikaa. Näyttelijöiden työssä. Se on joka tapauksessa teatterissa kesken. En ole nähnyt mitään erikoisen hyvää. En mitään muuta. Enkä ole ainakaan huomannut, että Tšekhovin vinkkejä näyttelijöille olisi seurattu. Hän korosti jatkuvasti hillityn ilmaisun tärkeyttä. Mutta nämä esitykset ovat täynnä huutamista, rälläämistä, osoittelevaa tyypistelyä. Ja humaluus näyttää jatkuvasti olevan suomalaisen näyttelijätyön bravuria. Muistan vielä Tauno Palon Humalan kohtaus Kaliman ohjauksessa vuonna 1955. Kun Sonja tulee sisään, hän nousee ylös, hakee tasapainoa, nostaa kätensä niin kuin anteeksi pyytäen kaulaa ja sanoo, anteeksi, en ole pukeutunut. Pieni humalus, ja hän lähtee pois yrittäen olla suora. Se oli näyttelijäsuoritus, mikä vielä elää minun päässäni. Ja tämä oli niin kuin Kalimun suuria asioita, se hillitty realismi, mitä hän miljoitti. En voi ajatella Astoria loiskimassa jossain alteessa, luultavasti ei Tšekhovkaan pystyisi siihen. Pitääkö olla huomissaan Tšekhovista? Tuskin. Näytelmät ovat olemassa, tulee uudet ajat ja uudet ajatukset. Minun mielestäni se on ja tulee olemaan teatterin katsojan oma tehtävä löytää historian ja nykypäivän kohtaaminen teatteriesityksissä. En kuitenkaan tarkoita, että Tšekhovia voi tehdä uudella tavalla. Jokainen aika tekee sen, mutta en ole vakuuttunut siitä, että tämä nyt vallitseva muoti on se oikea tapa. Onko tämä näkemys tullut jäädäkseen? Sitä on turha mennä kovaamaan. Shakespeare esitettiin parisataa vuotta ennen kuin palattiin hänen omiin alkuperäisiin teksteihin. Ehkä Tšekhovilla käy samoin. Joten tässä Tšekhovin ajankohtaisuudessa näennäinen tai todellinen on hämmästyttävää. Mikä ihmeellä voima on näissä kertomuksissa kolmesta sisaresta, jotka eivät pääse Moskovaan. Kirsikkapuutarhasta, jota lopussa hakataan. Vanja Enon ja Sonjan epätoivosta. Ja Lokin ihmisistä, jotka harhailevat taiteen ja rakkauden permunan kolmiossa. Tai Platonin toilauksista. Miten näitä tarinoita uudestaan ja uudestaan luetaan uudella tavalla uusilla korostuksilla? Toivisin löytäväni yhtä yksinkertainen vastaus tähän, kun Tšekhov vastasi Olga Knippelä, kun tämä kysyi, mikä on elämä. Se on sama, kun kysyisi, mikä on porkkana. Porkkana on porkkana, ja se on kaikki, mitä siinä voi sanoa. Erittäin runsasääntisistä esityksistä ja aikataulujen kylmät realiteetit pakottavat nyt siihen, että kun Tšekhov työlästyneenä Stanislavskin ohjaustapaan kirjoitti Knipperille, että Stanislavski on venyttänyt Kirsikkapuiston viimeisen näytöksen 40 minuutin mittaiseksi näytöksen, joka pitäisi saada toteutettua 12 minuutissa. Melkein samaa me joudumme nyt vaatimaan Liisan Byklingiltä. Liisa, tee parhaasi. Kiitos.
ja Rauta. Tämä oli niin kiehtova, että on vaikea palata maan pinnalle, mutta yritämme nyt olla sitten hyvin lakonisia osassa. Sieltä Rauta puhuu näin paljon teatterista. Säästän jolta aikaa enää, mutta sitten kovinkaan paljon puhua siitä. Se on resepio Suomessa. Tässä niin voisi hyvinkin pitkään puhua sekä suomennoksista, kritiikeistä, esseistä, tutkimuksista noin 120 vuoden aikana. Mutta kannattaa nyt muistaa, että läpimuutto suomalaiseen tietoisuuteen tapahtui jo 1880-luvun lopulla, jolloin Georgi Fraserin ruotsinkielinen venäjänkirjallisuuden historiassa mainittiin Chekhov, eli ensimmäistä kertaa Suomessa. Heti pian sen jälkeen Helsingin venäläisessä teatterissa, Aleksanterin teatterissa, alettiin esittää Chekhovin pikkunäytelmiä. Ja ehkä on nyt jäänyt unohduksiin, mutta muistutan siitä, että Helsingin venäläisessä teatterissa vierailivat seuraajat teatterista ja muualta esittivät Chekhovia. Jo niin varhain, kun 1899 tapahtui Lokin Suomen kantaesitys Tšaika. Ja sen jälkeen sitten muutaman vuoden kuluessa vierailivat seuraajat esittivät venäjäksi kaikki Chekhovin päänäytelmät. Tosin varsin harvoin ohjelmiston pääosa oli sen aikaista populaaridramatiikkaa. No, tässä puhuttiin nyt Eino Kalimasta. Kiitoksia. Sivuta tässä Kaliman hyppäämä vähän ylitsensä. Jo tuolloin 1910-luvulla Chekhovin näytelmät vaikuttivat suomalaisiin kirjailijoihin. Tämä on sitten hyvin pitkä tarina, mitä tämän jälkeen tapahtui. Mutta sanonpa vain, että Maria Jotunin varhaisessa ensimmäisessä näytelmässä Vanha koti 1910 löydettiin, aikalaiskriitikot löysivät sukulaisuutta Chekhovin kanssa. Tässä on nyt tämmöinen hauska kaksoiskuva siitä syystä, että venäjänkielinen kirjani, jonka nimi on itse asiassa sitä herrasta Chekhovin kritiikistä, heijastus, venäläisen sielun heijastus Pohjolan kuvastimessa. On hieman muunneltu sitä, että ensimmäisestä Kaliman Vanjainon esityksestä, tämä on paikallisen professori Alan Varsinin huonehdinta tästä Vanjainon esityksestä vuonna 1914. Tuo kaksoiskuva nyt johtuu siitä, että mä yritin antaa teille suomeksi jonkun käsityksen tästä kirjasta, niin Suomen ja Venäjän kirjallisuus- ja teatterisuhteista 150 vuoden aikana, jossa ensimmäinen pitkä luku käsittelee tätä Chekhov-reseptiota. Jos joku on siitä kiinnostunut venäjäksi, niin tekstin saa minulta. No sitten Chekhov-kritiikkejä, siis Chekhov-suomennoksia, ilmestyi hyvin paljon sanomalehtien alakertoina. Voi sanoa, että se saapui tämmöiseen suomalaiseen pukulaitakirjallisuuteen jo vuosisadan vaihteessa. Varsin pian alettiin julkaista suomennoksena ja ruotsinnoksena Suomessa myöskin Chekhovin kertomuskokoelmia jo Chekhovin elinaikana ja sitten myöskin autonomian loppuaikana. Yleisesti sanottuna jo autonomian aikana Chekhov löysi paikkansa, tosin aika kapean, suomalaisesta käännöskirjallisuudesta teatterissa ja kritiikeissä. Siirrymme itsenäisen Suomen aikaan. Sotien välisenä aikana Chekhov-tuntemus oli nuorten kirjailijoiden keskuudessa yleistä. Tämä voi nyt päätellä sitten erilaisista muistelmista ja myöhemmistä kritiikeistä. Ainakin Mika Valtari jo 20-luvulla keskusteli ystäviensä kanssa Chekhovista muiden kirjailijoiden ohella. Hänen mielestään huomattavana estinä Chekhovin omaksumisessa oli kuitenkin varhaisten novelli-suomennosten taso. Tässä näemme tämmöisen kukan jo kypsässä iässä olevan Eino Kaliman Suomen kansallisteatterin johtajana. Hänen ensimmäisestä Vanjainon-ohjelmasta on 1914 hyvin harvinainen kuva, jossa on tohtori Astro, Urho Somersalmi ja Elena Veena.
näyttelijän nimen, mutta harvinainen vääräinen kuva. Tuolloin siis sotien välisen aikana Zioria käsiteltiin harvakseltaan suomalaisessa kirjallisuuden tutkimuksessa. Rafael Koskimies, Viljo Tarkiainen, Lauri Viljanen. Vaikutteita todennettiin jo tällöin, esimerkiksi Sillanpään novellissa Isännän tytär löydettiin zioriaisia aineksia. Samoin Toivo Pekkasen novellista Kuolemattomat löydettiin zioriin vaikutusta. Mutta täällä, kuten Rahtessa totesi, niin Zioahan poistui täysin suomalaisten ammattiteatterien ohjelmistosta, eihän siellä paljon ollutkaan. Sotivälisenä aikana Zioahia näyteltiin vain venäläisissä harrastajateattereissa. Maailmansodan jälkeen 1950-luvulle tultaessa Zioahin resepteissä tapahtui ratkaiseva käänne. Uusia suomennoksia, siis entisten suomennosten uusia painoksia otettiin. Kari Vapalaisen Zioahin pariin, kuten kuulimme. Hyvin ratkaiseva oli se, kuten Mika Valtari tässä totesi, että 1950-luvun lopulta lähtien löydettiin uusia suomentajia, jotka oikeastaan toivat Zioahin kielen ja tyylin suomalaiseen tietoisuuteen. Mainitsen vain Juhani Konkan valitut kertomukset 1959, ja sitten uudet etevät kääntäjät 60-70-luvulla Ulla-Liisa Heino ja Maria Koskinen. Jo mainittu Mika Valtari alkoi pitää arvonsa Zioahin vasta luettua uutena käännöksenä Aron ja muita novelleja, jolloin hän sai siteeraa tunteen, kun hän olisi juonut raikasta vettä tai syönyt elämää mustaa leipää. Se oli todellista taidetta. Se on vakiinnutti asemassa kirjallisuuden tutkimuksessa Unto Kupiainen liittyi Zioahin Euroopan merkittävimpiin impressionisteihin ja piti häntä omalla alueellaan saavuttamattomana mestarina. Tässä on Henri Kaliman lokkiohjaus 1961, vierailu muuten sekä Moskovassa että Pariisissa. Tämä on Mumania Eva Karnavola. Hyvin paljon Zioahista ilmestyi esseitä, 60-luvulla maailmassa on artikkeleita. Zioahin tekstien perusteella esimerkiksi Alex Matson rakensi novelliteoriaa. 50-luvulta lähtien Zioahin asema oli hyvin vankka kirjailijoiden estetiikassa. Tästä voisi kukaan pitkään. Mutta siteeraamme Veijo Kereä, joka toteaa, 50-luvulla käytettiin hyvinkin hyviä oppi-isiä, muun muassa Joycea ja Zioahia. Ja hän jatkaa, kun esteetikot joutuivat 50-luvulla vastaamaan, mikä on kirjailijan tehtävä, vedottiin Zioahiin, joka myös sanoi kirjoittajansa, kirjansa mieli kylmänä. Tämä oli sen ajan estetiikka, sitaatti loppuun. Zioahin tuotanto on vaikuttanut eri tavoin ja antanut erilaisia impulsseja. On niin sanottu zioahilainen tyyli ja katsantokanta. Esimerkiksi Hannu Mäkinä on kirjoittanut Bukartelaanista, että hän, kuten kaikki parhaat prosaistimme, ovat aina olleet myös runoilijoita. Hänessä on ainoa zioahin tunnusomaista lauseen näennäistä yksinkertaisuutta ja helppoutta, jossa kirkkaus vallitsee ja jota ajattelun muoto hallitsee. Ja joka soljuu eteenpäin puhdas virta, ei tasamaan tyyni sellainen, vaan väliin odotteleva ja lyhyelläkin. Sitä päättyy tällainen zioahin tyylin määritelmä kuin Kaivelainen kautta. Sitten kirjailijoilta voi löytää yhteisiä elämänkokemuksia zioahin kanssa. Zioah on toiminut myöskin heidän opastajanaan. Esimerkiksi Eeva Paasilina on kirjoittanut, että kokemukseni maaseutukaupungista ovat samat kuin Anton Zioahin novelleissa ja jossakin kirjeissä henkisen ummehtuneisuuden ja intriigien loukkoja. Zioahin koulussa ovat hyvinkin monet kirjailijat, ovat ja totta kai kaikki suomalaiset kirjailijat,
40-50 vuoden takaisista ajoista. Nämä kaikki ovat käyneet Sherwin koulua. Esimerkiksi Anu Kaipainen, jota moitettiin siitä, että hän ei osaa kirjoittaa komedioita, niin hän kirjoitti näin: komediaa miettiessäni eteen sattui Sherwinin lause, että komedia pitää kirjoittaa huonosti ja häikäilemättömästi. Niin minä senkin sitten opin. Hän kirjoitti näytelmän teistä nimeltä Ruusuvaletti. No nyt on sitten olemassa kolme tapaa käyttää Tsehovin tekstiä. Tässä nyt tulemme jo tähän viimeiseen aiheeseen, eli kerran Lokki-esityksen kaupunginteatterissa 1978. Mutta puhun edelleenkin proosasta. Sherwinin tekstit voivat toimia suomalaisen kirjallisuuden subteksteinä, siis alateksteinä. On kolme tapaa käyttää Sherwinin tekstiä. Ensinnäkin teksti yksinkertaisena impulssina uudessa tekstissä. Näin ovat menetelleet Maria Jotuni, Efe Sillanpää, Toivo Pekkanen, Veijo Meri, Helma Baasilinna, Juhani Peltonen, Lars Sund uudessa romaanissaan Kolme sisältä ja yksi kierto, ja siis hän kirjoitti sen ruotsiksi. Tämä on suomenkielinen nimi. Tästä toivottavasti ehdin lyhyesti jotakin sanoa. Sitten toiseksi teksti tukee tai paljastaa myöhemmin tekstin runollisen sanoman. Esimerkiksi Veijo Meri on kirjoittanut näytelmän nimeltä Nuorempi veli, joka selvästi viittaa se on kolmeen sisareen. Tässä tapauksessa nuorempi veli ja hänen vanhemmat veljensä on nähty sisaren näkökulmasta. Sitten Rauhkonpakka on kirjoittanut näytelmän Jaan Polka o Irina 1993, joka sijoittuu Nykyteatteriin Oulun Svenska Teatterin esitetty tänä vuonna. Se kertoo kolmen sisaren esittäjien tapaamisesta vuosien jälkeen, siis nykyaikana. Kolmanneksi kirjailija käsittelee poleemisesti tekstiä. Tässä olemme edellä Rahu Lompakan teatterimaailmassa kaupunginteatterin Platonov-esitys kaupunginteatterin pienellä näyttämä 1986. Martti Jalanpolvi on kirjoittanut kaksi novellia Russolin aikaan, joka vertautuu Sherwinin novellin Taiteilijan tarina ja novellin Kauniin paikan kammo, joka vertautuu novellin Nainen ja sylikoira. Pekka Tarkka kirjoitti Martti Jalanpolvesta 90-luvun lopulla, että hän on kulkenut lähes koko tuotantonsa ajan seuranaan Anton Chekhov, novellin venäläinen mestari. 60-luvun lopulla Jalanpolvi kirjoitti novellin Russovin aikaan, jossa käydään Chekhovin kotimuseossa Moskovassa. Novellin päähenkilön valtaa suuri chekhovilainen liikutus. Museon narisevalla parketilla hän mukailee mestarin sanoja taiteilijan tarinassa, siis venäjäksi on Don Smezoninon. Siteeraan: rakkaat ihmiset, miten ikävästi ja mielikuvituksettomasti te elättekään. Sitaatti päättyy. Tämän novellin kaikki merkitykset avautuvat vasta, kun lukee sen rinnalla taiteilijan tarinan, jonka päähenkilö esittää julman synkeitä näkemyksiä. Häntä ei hyväksytä niihin piireihin, joissa uskotaan yhteiskunnalliseen edistykseen, siis puhutaan 1970-luvusta Suomessa. Myöskään Jalanpolvi ei saa täyttä tunnustusta kuin vasta 1980-luvulla. Nimittäin mielenkiintoinen novelli Jalanpolvella on myöskin käännetty venäjäksi tämä Kauniin paikan kammo, venäjäksi on julkaistu nimellä Suzai Krasatain Kevieras kauneus. Piirtolan Piirtomo niminen mies lähtee jalkoille katsomaan Chekhovin huvilaa. Jalkala Piirtomo elää Chekhovin kuuluisaa novellia Nainen ja sylikoira. Piirtomo samastuu sen sankarin Uroviin ja puhuttelee tämän rakastettua Annaa, joka on patsaana
hänen mielestään Jaltan muistossa. Hirtano sanoi Annalle, siis patsaalle, kerron sinulle, uusi ihana elämä ei ole alkanut maailmassa, päinvastoin. Lähes kaikkien sisältyy uhkaa arkipäiväänkin aivan toisissa mitoissa kuin silloin. Joenpolven hapan huumori saa sijansa, kun päähenkilö saa tietää päätyneensä. Se on valkoisen huvilla, siis tämä Viola ja Datsun. Sen sijasta aivan väärään museoon, sinne hän on vieressä sanon modernimuseorakennus. Hän ei löydä, se on niin huvilla. Kotimaahan Piirtamo lähettää viestin, nainen on kuollut, koira elää. Nyt mä muuten kuulin, että Jaltalle todellakin on pystytetty aina selviämään patsas. Sitä ei ole koskaan selviä ollut. No niin, Trankomedia tässä novellissa edustaa isokokoinen suomalainen miesturisti, joka ei tunnu mahtuvan tähän maailmaan ja joka sylkee lopussa verta. Tämä voisi olla viittaus Chekhovin itseensä, joka matkusti Jaltalle sairastuttua tuberkuloosiin. Tässä novellissa Chekhovin tuotannon kuvaama tulevaisuus ja kertojan maailman nykyisyys asetetaan vastakkain. Kuolema ja elämä lomittuvat ja rinnastuvat, kuten Chekhovin novelleissa. Novelli Kammon paikan kammo on julkaistu kokoelmassa Terveissä ruumiissa, jos mulla on vielä... Sundin romaani, ruotsin kielinä suomeksi nimellä Kolme sisältä ja yksi kiertoja, julkaistu 2014. Vie lukijansa Pohjanmaalle lähelle Pietarsaarta. Romaanin lukemattomat tarinat sekä ihmiskohtalot vyöryvät limittäin ja lomittain. Alussa tapahtumapaikkana on kaupungin teatteri, joka koituu usean keskeisen henkilön kohtaloksi. Romaanin kertoja on sotainvalidi, raidepuomien nostelija. Romaani on vahvoja naisten näytöstä. Keskeisimmät näistä naishenkilöistä tulevat teatterin harjoittelemaan Chekhovin näytelmää Kolme sisältä. Näytelmää ei koskaan esitetä teatterin kuoleman vuoksi, ja tätä kuolemaa sitten selvitetään. Yhteiset harjoitukset ovat kuitenkin riittävä syy seurata naisten ja heidän lähipiireensä elämänvaiheita koko romaanin verran. Teemoja ovat rakkaus, viha, parisuhteet, ystävyys, julmuus ja heikkous. Lisäksi puhutaan monista muistakin asioista, kuten sukupolvien jatkumoista ja luokkaeroista. Kuitenkin mielenkiintoista on se, että tyyliltään Sundin on anti-chekhovilainen. Kuten eräs kriitikko kirjoitti, Sund on nyt viimeistään ansainnut paikkansa suomalaisten kertojen eturivistä, etenkin siitä reunasta, jossa Veijo Meri-Kari Otakainen ja Antti Hyry kirjoittavat ytimekkään tosia lauseita. Siis tätähän pidetään nyt chekhovilaisena, vaan aivan päinvastaisesta reunasta, jonne kuuluvat rehevien lauseidensa ja fursuavien tarinoidensa kanssa kuljelevat kirjailijat. Sitten loppu kriitikolla. Siis chekhovilainen lähtökohta, mutta tyyli on anti-chekhovilaista, näinkin voi olla. No niin, nyt riennään sitten eteenpäin kuitenkin sanoa muutaman sanan Rompakan ohjauksista. Josta olen itsekin kirjoittanut artikkelin tutkimuslehteen noin 12 vuotta sitten, koska nämä esitykset on minulle ja mun sukupolvelle ja monella muullekin on ollut hyvin merkittäviä teatterikokemuksia. Lompakka ei ole mielestäni tehnyt jyrkkää ja rajanvetoa Kalevan edustamaan traditioon omissa Chekhov-ohjauksissaan. Huolimatta tietoisista uudistuksista ja ajan vaatimuksista Lompakan työ edustaa tarkkaa tekstianalyysiin perustuvaa psykologista realismia. Siitä kertoo myös hänen kirjansa Mörtenbeen Chekhov suomeksi kohtaamisen Chekhovin kanssa,
1986-1987 Suomen nosto. Lompakan ohjaukset ottivat eri tavoin kantaa Sjöholmin haasteisiin. Hän kohtasi saman kolmivaiheisen tehtävän kuin 60-luvun rohkeat nuoret ohjaajat Venäjällä ja Baltiassa. Sjöholmin näytelmien kautta ohjaajat Venäjällä määrittelivät itseään ja maailmankatsomustaan, ilmaisivat omaa aikaansa ja historiallista etäisyyttä tai läheisyyttä klassikkoon. Sanjonnollistina pidetty Lompakka tunnustaa yllättävästi, että hänen suhteensa Tsehoviin on rakkautta, jota ei voi selittää. Siteraan minua kiehtoo suuresti Tsehovissa ilmenevän lämmön ja kylmyyden yhdistelmän. Tsehov on intellektuelli ja tunteva ihminen, joka on elänyt maailmaa tarkastellen ja kuitenkin oman aikansa sydämellään kokien. Lukin tulkinta Helsingin kaupunginteatterissa oli kritikoiden mukaan ja omien mielikuvieteni mukaan säväyttävä päivänkohtainen näytelmä syyskauden haastavin teatteritapaus. Maija Savutie kirjoitti sen välittämän viestin maailmankatsomuksen tärkeydestä luovassa työssä ja elävöittää Tsehovin meille päivän tuoreella tavalla. Niin persoonallisesti omaksuttua, haastavaa ja lopulleen kypsytettyä työtä katsellessa tulee kiitolliseksi. Ei teatteri ole meillä menettänyt merkitystään huoltomerkki lainausmerkki. Jukka Kajava kirjoitti sureksivasta itäisestä sielumaisemasta ei nyt ole kysymys, vaan taistelun kuvauksesta niin taiteessa kuin muussakin elämässä. Lumba kaavasi näytelmän Niinan hahmon kautta täydellä syyllä, mutta samalla syrjäyttäen Treglevin modernin taiteen sittirikkona itseänä. Samaan aikaan minä ja Treglevin kokeilut esitettiin protestina vanhoillista neuvostotaidetta vastaan. Näin 1960-luvulla. Nyt täytyy muistuttaa, ja moni teistä on varmaan nähnyt tämän kolmen Tsehovin varhaisnäytelmän esitysrypäleen Helsingin kaupungin teatterissa vuonna 1986, jolloin Lompakko ohjasi kirjailijan esikoisteoksen Platonovin, Ivanovin ohjasi Kaisa Korvonen ja unkarilainen Istvan Zandegin Metsähiisen hiiden. Katsoja vakuuttui siitä, että Tsehovin näkymät vaativat esitysmuotoa, joka perustuu sekä myötätuntoon että armottomaan rehellisyyteen. Platonov on esimerkkinä siitä, että Lompakalta ei liikene sympatiaa sekavia ja ratkaisuihin kykenemättömiä ihmisiä kohtaan. Jolilla teatterista, jossa ohjasit aikaisemmin, tuttua oli ironinen tapa tarkastella venäläisiä kriisejä. Uutta oli vapautunut ja teatterinomainen toiminnan kehittely. Tässä Platonov pienellä näyttelöllä. Tuloksena, siis Heikki Kinnusen tulkitsemana Platonovin tuloksena oli monivälinen mieskuva kirjoitettu suoraan tämän hetken mieskeskustelua laajentamaan, arvoi Jukka Kajala. Yllättävän kyllä Lompakka on sittenkin lähempänä Moskovan perinteisiä luonnollisia realisteja ohjaajia kuin Venäjän tai Suomen luvia puoliskon modernisteja, tässä edellisestä ymmärsimmekin. Venäläisiin verrattuna suomalaisesitysten erot ovat selvät. Kotimaassa Venäjällä klassikon merkitys on tietysti henkilökohtaisempi ja runsaampi assosiaatioita herättävä kuin ulkomailla. Näistä venäläisistä esityksistä voisi puhua hyvin paljonkin. Viimeisimpänä Pietarin Maaliin Ravatsiskiin teatterin Maaliin Ravateatterin uudesta kirsikkapuistosta Lev Dorinin ohjaamana, joka valmistui runsas vuosi sitten. Suosittelen lämpimästi, jos lähdet Pietariin. Erityisesti tämä mielipide koskee siis runsaat assosiaatiot koskee Tsehovia, joka on Anna Ahmatovan mukaan venäläisen intelligentsian ikoni.
koskettaessaan syvästi kansakunnan ydinhermoa, oma klassikko antaa aineksia itsetyydytyksiin ja yhteiskunnan tutkimiseen. Nyt mä tässä lopetan valitettavasti, jos en halunnut puhua Kaisa Korhosen kolmesta sisäisestä vuonna 79. Mä ajattelin siitä, että voitte lukea hänen omia kirjoituksiaan, kuten monia muidenkin suomalaisten teatterimiesten kirjoja. Nyt ainoastaan Sjöllillä on Suomelle paljon myöskin suomalaiset ovat jotakin pientä, aika suurtakin antaneet. Ja Sjöll-museolle nimittäin Ralf-Lomakka käynnisti suuria rahakeräyksiä runsas 10 vuotta sitten Jaltan Sjöll-museon tukemiseksi kansainvälisen itikeskuksen ja suomalaisten teattereiden avulla. No, sitten jo neljännen sukupolvemme teatteriohjaajien saaneet tutustua heidän käsityksiinsä ja esityksiinsä on tullut tässä vuosien aikana. Christian Smits on tulossa, en tietenkään voi puhua hänestä. Päätän Pohjoismaissa Suomi ennen kaikkea on ollut Sjöllin luvattu maa jo yli 120 vuotta. Odotamme uusia suomennoksia, esityksiä, esseitä. Kiitoksia Liisa Myklik. Ja nyt meillä on aikaa muutamaan kysymykseen. Saanko pyytää rauhoittamaan vaikka vielä uudestaan tähän, jos yleisöllä on kysymys. Olette näin ollen sanoneet, olette tyhjentäneet aiheen. Tämä ei ole tarkoitus, mutta suuret kiitokset siitä. Otetaan vielä kerran professori.